No niin, lähdetäänpäs tekemään vähän kauppakassin videoa. Luarstuupin kanavilta vaan katta päivää kirvesvartta, niin kuin sanotaan. Ja tuota, eihän siinä mitään, mä kävin tuossa Litlissä kävin nytte. Kello on jo aika paljon, se onkin jo 20:09, mutta ei se mitään haittaa. Huomennahan se on perjantai ja mukulat tulee ja näin, niin mukava saada jotakin vähän, että kyllä sitä itseksi jää pärjää syömättäkin, mutta tuota niin ja näin poispäin. Mutta juomatta ei. No ei sentään, mutta lähdetäänpäs katsomaan mitä sieltä tuli, Elikkä tuota kuohukermoa otin paketillisen. Mulla oli semmonen ajatus nimittäin, että mä teen semmoista kukkakaali-parsakaali semmoista paistosta. Se on sitten pirullisen hyvää, kun juustoa laittaa ihan rapeaksi paistaa tänään. Mutta siihen otin kuitenkin niin tuota cream bonjour, ruohosipuli, grassluke purluke, sen nimistä juustoa. Tämä ja tuota niin, niin nämä sotketaan keskenään nämä systeemit ja kaavetaan siihen tuota kukkakaalisysteemien päälle. Sitä ennen siihen paistetaan tämmöstä pekonia, vedetään pientä viipaletta tuosta ja paistetaan pannulla ne. Perhana kun ottaa aivoa, kun noihin ostaa rypsiöljyä. Tää on mulla voita, eikä nää tarvii sinällänsä, kun niistä lähtee rasvaa. No sitten ostin vaan tätä sikanautaa 400 grammaa, jos tekee lasagnetteja vaikka viikonlopun seutuun. Pannaanpa se tonne noin kynttilän viereen. Sitten on kartanon lisäaineet on meetwursti. Tää oli verrata aika edullinen, 1,99 senttiä oli tää. No 200 grammaa tässä on, että niin kun, onhan tää puolta kalliimpaa kuin jauheliha, jos mietittää. Mutta metukkaa on hyvä olla välillä tuossa niin kun ruisleivän päällä, kun siinä juustoa ja kurkkua, niin se suoraan sanottuna huutaa vehtuustia. Näistä on tullut meikäläisen tavaramerkki näistä Pohjolan ruokakerman juustosta. Tää ei ole semmoinen liian juuston makuun, että tää käy oikeastaan mihin hyvänsä. Vaikka makaronimuhennokseen laittaa pikkusen tätä tuommoisen kolmasosapurkin, niin se tulee vähän semmoinen pastamainen, tiedättekö te? Kyllä te tiedätte. Näin. Sitten oli mukuloille tämmöistä, varmasti E-kodit huutaa hosiannaa, mutta tämmöisiä jogurttia, mitä voivat sitten syödä tuossa vaikka koulun jälkeen leivän kanssa yhdet mieheen per päivää koe. Niin tuota Jaffar, Fruit King. Ja no kyllähän sitä totta kai lauantaina sauna on meillä, niin siihen valjastetaan sitten tuota saunan jälkeen niin HK Sininen lenkki. Mä oon joskus kyllä moittinut tätä HK Sinistä, että tässä on minun mielestä vähän niin kuin koostumus, sanotaan tämmöisen 10-15-20 vuoden aikaa muuttunut huonompaan suuntaan, että oli ennen vähän jämäkämpää. Sanotaan, että koostumus oli samanlaista kuin nykyään vaikka Atrian punaisessa. Mutta toisaalta kun tää on vähän semmoista märkää ja semmoista niinku lötkönpätä meininkiä, niin tuota, tää kestää olla uunissa samaan aikaan laittaa niiden ranskan perunoiden kanssa, niin tulee ihan aika lailla mehevää sitten loppuun. Juu. Ja sitten on vähän semmoinen spesiaali ostos. Elikkä lohihampurilaispihviä. Näitä oli älyttömästi tällä tarjouslapulla sille. Tää oli kyllä verrattuna aika kallis, että 2,44 euroa oli niinku mut 3,49 ilman alennusta. Ja 10.5. astikka on parasta ennen. Tää kiinnostaa katsoa, että missä tää on valmistettu. Viljelty Norjassa ja tuota joo, ei täällä oikein muuta sanota muuta kuin, että viljelty Norjassa, mutta missä tää on valmistettu Suomessa, niin täällä sanotaan Hätälä Oy Oulu, Palokankaan tie, semmonen Palokankaan tie muuten löytyy Jyväskylästäkin. Mutta täällä on kaksi kappaletta tämmösiä pihiviä, 180 grammaa, niin mä sanoisin, että jos äkkiä kahtoo tälleen, niin tää on ihan, niin kun, ihan leikattu tuommoista kiekkoa sitä kalasta. Et ei tää ole mitään muhjua tai sitten näyttää vaan siltä, että... Mutta en tiedä. Menee kyllä testiin tämä, että täytyy vaan lämmittää se jotenkin. Kermajuustoa 3,49 kiloa. Jos se hinta on muuttunut, mutta muistaakseni sen verran. Kaksi kappaletta sinistä maitoa, ei punaista. Siellä on punaisen maidon fanaatikkoja katsojakunnassa, mutta
Meikäläni juo sinistä maitoa silloin, kun juo ja mun kuulat juo sinistä maitoa ja siitä ei keskustella. Sitten oli tätä kukkakaalia. Ois voinut ottaa tuoretta kukkakaalia, mutta nyt tuli tätä pakastehommaa. Ja sitten kuinka ollakaan, niin ne pakasteet parsakaalit oli loppunut, että siihen olisi tullut myös parsakaalia, niin mä tähän päästään otin 2 näitä kukkakaalia. Ei nääkään hirveän kalliita ole, kun tää pussi on vaan niin paljon halvempaa kuin se tuore kukkakaali. Että olikohan tää 129 per pussi. Ja tässä on kuitenkin 750 grammaa pelkkää tavaraa, että täällä ei ole sitä keskijörnäkettäkään mikä on. Niin on tää kyllä niin paljon halvempaa kuin että kukkakaalia ostat tuore kukkakaalia. Niin on tässä pikkasen kuulkaa tarkan markan vartijana, niin vaan laskettava, että mihinkä penninsä elonmarkat laittaa. No niin, sitten mukuloille huomenna tulevat, niin tottahan sitä pitää olla kunnon isäukko ja ostaa kummallekin omat pussit karamellia. Ei se kyllä siitä ole kiinni, että onko kunnon isä ettei karamellia, mutta helpommin ne ajattelee niin, että on kunnollinen, jos on karamellia. Knorrin lasagnetteja, siitä sitten kananmunaa. Kun teette tätä lasagnetteja, niin älkää menkö missään tapauksessa, tehkää aina ohjeen mukaan, niin kuin täällä on, niin on huomattavasti maukkaampaa kuin että lähtisi laittaa enemmän makaryyniä sinne, taikka enemmän kermaa ja kastiketta. No itsekin tulee kyllä laitettua vähän enemmän ehkä kermaa kuin sitä vettä. Tässähän 6 desiä vettä, 3 maitoa, niin monesti tulee laitettua vähän niin kuin puolet ja puolet. Että yksi purkillinen helposti menee tuommoista kermaakin sinne. Joo, sitten oli leipää tämmöstä ruista, en ole aikaisemmin ostanut, pullapirtti. Ja sitten oli tarjouksella ihan pehmeitä, tää on ihan pehmeitä niin kuin näette tuosta. 1,32 tämmönen viipaloitu kauraleipä. On takuulla hyvää, pakkaseen täytyy laittaa. Just yhdeltä työkaverilta tuossa oli tänään puhetta se kauppas kun muuttaa, niin arkku pakasti arkku, niin 20 euroa menee ensi viikolla hakemaan. Mulla on nimittäin niin pieni pakkana, että sinne ei mahu mitään. Ajattelkaapas, kun mä yksi iltakin kävin tuossa Lidlissä, niin siellä oli -30% ja noita lappuja, niin melkein voisi sanoa, että lihalaarit täynnä. Niin voi että, kun olisi tehnyt mielkulle ostaa siitä vaikka 50 lihaa. Mutta kun ei mauttanut mitään, niin eihän mä voi ostaa niitä. Cream crackers. Yksi paketti. Ja voin sanoa, että on huomattavasti parempaa kuin kilpailevan ketjun, mikä murenee jo valmiiksi, niin kun saat sieltä paketista pihallekaan, niin se on jo halki 3 osassa. Nää on jämäkkää tavaraa. Juu. Ja sitten maatilan näitä normaalia perunoita. Nää on kyllä nykyään aika tarkkaan jo ruvettava kattoo tuolla kaupassa, että minkälaisessa kondiksessa nää on, kun nää on vanhaa perunaahan nää on, niin osahan näistä rupeaa olemaan jo aika rupista ja mustaa pahkuraa, mutta sattuu nyt tämmönen hyvä löytymä. Tämmöset ostokset tällä kertaa, eihän siinä se ihmeempiä, niin palataan kaikille terveisiä ja voi olla, että täytyy tuossa vähän kahtoa, mulla on ongelmia ollut, kun mä en tahdo sitä pleikkarin etäohjelmaa saada tuossa uudella riimikoneella, ei toimimaan millään, että se ei vaan aukea se ohjelma. En tiedä mikä siinä mättää, sitä on koittanut hieroa, mutta olen minä sitten luonut sinne sen semmoisen peliohjelman, sen Steamin vai mikä se on, mistä pystyy sitten pelaamaan, mutta katsellaan sitä sitten myöhemmin. Hei!